No niin, nuudelisetti. Koko kauhakin on periaatteessa ihan verennäköistä, niin kuin itse nuudelikin. Mä pääsen kitumaan ja te pääsette nauramaan. Murutas teille kaikille katsojille, Sojere täällä ja tulista korealaista nuudelia. Jos mä oikein muistan, niin nimi taisi olla Bulldog. Tämmöstä Elkka itse kuvaajana ehdotti, veti itsekin tämmösen. Ja kysy multa, että haluuks mä kokeilla tämmöstä. Mä olin silleen, että no, jos sä pystyt heittämään, niin kai mä sit kokeilen ottaa tämmösen haasteen vastaan. Ja saa nähdä, riittääkö tän verran maitoa edes tohon. N-Y-T. Nyt. Ja nää on vähän paksumpia nää nuudelit. Heti rupeaa tulee poltetta. Ja viimeksi tuli paljon valitusta siitä, että kun me tehtiin se spessuvideo, missä me vedettiin nuudelinkaan ja sit sekoitettiin tulisuutta ja kaikkea paskaa, valitettiin siitä, ettei nuudeli syöty kokonaan. Ja sit mä mietin, että jotta tää olisi täysin puhdas haaste, niin mä myös vedän noi liemet pois, mitä itse Elkka ei pystynyt. Mutta hän kuitenkin pystyy tehdä omia sääntöjä, koska ei kuvaa itse videota nytten. Paitsi silleen, että hän kuvaa, mutta mä kuitenkin on videossa ja julkaisen omaa juttuja. Mä oon sitten se syyllinen, jos mä en tee jotain juttua, koska se menee julkiseen. Vielä ei ole tullut kunnon poltetta, mutta mä uskon, että nää nuudelit tästä hiljattain syöty paljon, niin kyllä niissä, jotka on tuolla enemmän tuolla pohjalla, niin ne on pahimpi mahdollisimman nopeasti. Tässä on hyvä, että tää ei tule suoraan tää tulisuus heti, vaan se vähän niinku varoittelee silleen, että hei, nyt on jo vähän tulista, että mietin vielä, että kannattaako syödä kokonaan. Rupee jo vähän kyyneltä tulee. Nyt rupee vittu. Ja niin kuin olette varmaan huomannut, viime kerralla oli silleen, että jos oli vähänkin tuntu tuliselta, niin otin maitoa, mutta nyt mä yritän saada silleen, että jos rupeaa liikaa tuntuu tulisuus, niin sitten vasta ottaa hörppyjä, joten vielä ei ole niin paha. Rupeaa vähän uudet loppuun. Ainakin. Se olisi hyvä, jos olisi ollut nenä tukossa ennen tätä. Auttaisi ihan helvetisti, mutta sit kun on aina nenä tukossa, niin silloin tekee mieli eniten tehdä tulista, jos ei jaksa ostaa nenäsumutetta. Rupeaa närästä. Nyt voi ottaa vähän. Seuraavaksi mä vedän lientä. Tuossa on niin vähän nuudeli. Tota ei pysty ottaa haudukalla. Nyt saattaa kuolla vähän kitumista, kuin olisi Sav-elokuvassa. Jotta sä haluat selviytyä, niin sun pitää vetää nuudeli. Vittu. Tulista. Tuntuu ennen kuin olis vetänyt 5 röökiä putkeen. Joo, siinä on vielä lientä ihan runsaasti. Nuudelit on kyllä melkein kaikki loppunut. Sullekin tulee ihan nuhainen olo toista kuin mulle. Nyt ei enää, jotenkin nyt jotenkin ei enää oo semmoista tulista fiilistä. Jotenkin tulee semmonen, kun on ollut niin paljon painetta sen tulisuudenkaan, niin nyt ainoastaan kurkkuu ja kieltä ärsyttää enemmän. Ton verran jo. Enää vielä varmaan 4 huikat. Joo, viimeiset vielä. Nyt pystyy ja nuudeli vetää tossa välissä. Nyt enää nuudelit on tyhjennetty. Sitten on enää liemi.
Se on valmis. Se on tyhjä paska. Hitto. Se on tyhjä. Naamasti päätillä, sä oot ihan hikinen kyllä. Joo. Ja mä otan vielä maitoa. Mä haluan ottaa maitoa vasta sit kun mä lopetan tän videon. Mä sanoin, että on raskasta vetää tyhjäksi. Mut semmoisen miinuksen mä sanon kuitenkin tosta. Et toi ei oo kuitenkaan niin tulinen, mitä mä oisin odottanut. Koska mä uskoisin, että jos toi olisi ollut niin tulinen, mitä mä oisin odottanut, niin mä en ois ees niinkun... Mä en ois ees niinkun yrittänyt vetää tota loppua. Ne, jotka tykkää tulisesta, niin ne nauttii. Teille katsojille nautintoa ja sitten... Mulle varmaan semmoista kivuliasta nautintoa, niin sanotusti. Niin kuin Darth Sidious tulee. You have done well, my apprentice. Kiitos kaikille kattomisesta ja voitte ehdotella kommenteissakin, että mitä esimerkiksi vaikka nuudeli settejä löytyy, jotka olisi tulisia, jotain korealaisia, tai jos löytyy muidenkin maiden tommosia tulisia niin kuin nuudelisettejä, tai vaikka tulisia pizzoja. Semmoisiakin voi ehdottaa, joskus oli jopa Lidlissä niitä todella tulisia pizzoja. Ne oli jopa semmosia pizzoja, varsinkin se joku Lidlin pizza, että mä pystyin vaan ottaa vaan yhden purasun, ja se oli siinä. Ja nykyään niitä ei myydä valitettavasti tai ainakaan niin helposti, eikä saattaa olla viimeisiä tai sitten nekin on loppunut jo. Mutta joo, ehdottakaa ihmeessä jotain tulisia ruokia tai semmosia, just semmosia mitä pystyy nopeasti tehdä. Ja sit siihen laittaa just jotain tai sit se on itsessään semmoista. Että joo, kommentti alas ja kysymyksiä voi myös laittaa, jos jää jotain ihmetyttämään tästä videosta tai meikäläisestä. Ja tykkäys tälle videolle, niin... Myös sitten se auttaa muakin duunaamaan lisää videoja ja sitten huomaa myös sitäkin kautta, että ihmisiä kiinnostaa myös nämä haasteetkin, koska niitäkin mä oon tehnyt varmaan 12-vuotiaasta asti. Ja nykyään kun on tuli mun röhtä sytää edelleen, se yrittää nytten puhua mun puolesta. Että kun nykyään on ollut niin paljon musiikkia, niin se on kiva välillä tehdä tämmöisiä maisteluita ja haasteita. Ja sitten varmaan joskus voisi tehdä niitä vlogejakin sitten pitkästä aikaa myös. Keksii vaan jotain tekemistä niihin videoihin, ettei se ole vaan semmoista, että lässyttää ja kävelee niin kuin ennen vanhaa. Tilatkaa kanava, niin jos tulee 2000 tilaa täyteen, niin tulee varmaan yksi pahimpia tulisuushaasteita. Ja siitä oli puhetta viime spessuvideossa. Niin, mitä tässä muuta sanois, koska nyt vähän niinku aivot pätkii. Musta tuntuu, että mulla on varmaan mennyt tulisuutta aivoihinkin. Jopa toi nuudelikin näytti mun aivoilta varmaan jopa. Että joo, ei tässä sen kummempaa, että tilatkaa. Niin se auttaa mua näissä videoiden teoissa ja antaa mulle lisää motivaatiota näiden tekemiseen. Ja painakaa kellonappia, niin te saatte ilmoituksen sitten, kun tämmöstä on tulossa. Tai on tullut, tai ylipäätään mitä tahansa, mitä mä sitten laitan tälleen mun kanavalle YouTubeen. Ei tässä se kummempaa sun mun puolesta. Tsemppiä elämään ja hyvää niin kuin meininkiä sinne päin, niin älkää luovuttako. Ei mulla muuta. Morjens.